Päivän tunnussana nämä tekstit valitaan Hernhuutissa yhä edelleen. Siellä on semmoinen raati, joka rukoillen valitsee tunnussanat muistaakseni aina 3 vuodeksi eteenpäin, että siinä on niin kuin näin tiedossa. Ja täältä sitten ne leviävät protestanttiseen maailmaan. Mutta ne tulevat kaikki Hernhuutista, tästä raadin eräänlaisesta arvonnasta. Siellä on hyvin semmoinen kaunis iso skooli. Olen sen kerran 70-luvulla nähnyt ja kyllä se teki oman vaikutuksen tämmöiseen tavalliseen päivän tunnussana lukijaan. Mikä on päivän tunnussana? Mikä tämä ilmiö oikein on? Päivän tunnussanan juuret ovat Kaakkois-Saksassa, Hernhuutissa, aivan siellä Puolan Tsekin rajoilla, vanha DDR oli se alue. Ja se on siellä veljeskunta Hernhuutilaiset. Zinzendorf on aikoinaan perustanut tämän veljeskunnan ja he alkoivat käyttää tällaisia tunnussanoja tunnistaessaan veljet toisensa. Ja he alkoivat 1731 painettuna kirjana päivän tunnussana. Ja Sortavalassa Karjalan evankelinen seura aloitti suomenkielisen painoksen tuottamisen 1905. Eli ensi vuonna vietämme 110-vuotisjuhlaa. Kuinka suuria määriä näitä kirjoja painetaan edelleen vuosittain? Maailmanlaajuisesti 50 kielellä, vähän kansoista ja kulttuureista riippuu eri määriä. Suomessa on 70 000, nyt ollaan menty vähän alaspäin, 50 000 kappaletta suomenkielistä päivän tunnussanaa.